Tikonin ostolaskujen käsittely on osa Tikon kokonaisratkaisua ja sähköistä talousohjausta. Se tarjoaa Tikonin kanssa täydellisesti integroidun ostolaskujen sähköisen käsittelyn. Ratkaisu kattaa verkkolaskujen sekä skannattujen ja tulkittujen paperilaskujen sähköisen vastaanoton Tikon ostoreskontraan ja kirjanpitoon, laskujen sähköisen kierrätyksen ja maksuaineiston muodostuksen. Laskut liitteineen arkistoituvat Tikon arkistoon jo sisäänluvun yhteydessä. Tikonin sisäänluetuista ostolaskuista lähtee automaattinen sähköpostiviesti ensimmäiselle käsittelijälle. Käsittelijä voi olla rooliltaan asiatarkastaja tai hyväksyjä riippuen siitä, miten organisaation kierrätysprosessi on Tikoniin määritelty. Mikäli käyttäjälle on annettu riittävät oikeudet, hän voi täydentää maksatus- ja tiliointitietoja. Kun käsittelijä on käsitellyt laskun, järjestelmä joko lähettää sähköpostiviestin seuraavalle käsittelijälle tai lasku on käsittelyn jälkeen suoraan valmis maksettavaksi. Maksatukseen oikeutettu henkilö muodostaa maksatusaineiston joko Tikon ostolaskujen käsittelyssä tai Tikonin ostoreskontrassa. Maksuaineisto välitetään pankkiin käyttäen joko Aditro-pankkipalvelua tai jotain muuta pankkisovellusta. Kirjanpitäjä kohdistaa suoritukset reskontrassa laskuille ja käsittelee mahdollisesti konekieliset tiliotteet, myös arkistoituvat Tikon arkistoon. Käyttäjä kirjautuu järjestelmään antamalla käyttäjätunnuksen ja salasanan. Kirjautumisen jälkeen avautuu sovelluksen päänäkymä. Näkymä koostuu useista eri osista ja muuttuu käyttäjän oikeuksien mukaan. Ruudun ylälaidassa näkyy käyttäjän kirjautumistiedot. Käyttäjä voi valita käyttöliittymäkseen suomen kielen, ruotsi tai englanti. Järjestelmästä poistutaan kirjaudu ulos -painikkeella. Ruudun vasemmassa laidassa on yrityksen valintalista, mikäli käyttäjällä on oikeus useampaan yritykseen. Lisäksi on linkit eri toimintoihin, kuten maksatukseen, pankkitilin saldoihin ja yksittäismaksuihin, sekä asetusvalinnat, kuten yrityksen kierrätysasetukset, ostolaskujen kierrätyssäännöt ja käyttäjäasetukset. Valikko voidaan sulkea kolmiopainikkaista, jolloin saadaan enemmän tilaa laskujen käsittelylle. Pääsivulla näytetään välilehtiä sen mukaan, mitä rooleja käyttäjälle on annettu. Käyttäjä näkee kaikki hänellä käsittelyssä olevat laskut taulukkonäkymässä. Taulukossa yksi rivi edustaa aina yksittäistä ostolaskua. Laskukohtaisesti voidaan tarkastella laskun käsittelyhistoriaa, avata laskun tiedot, hyväksyä lasku, hylätä lasku tai lisätä laskuun viesti. Kun valitaan yksittäinen lasku, taulukkonäkymän rinnalle aukeaa laskun kuva. Kun käyttäjä painaa laskurivillä olevaa avaa linkkiä, avautuu laskun tiedot näyttö kyseiselle laskulle. Käyttäjä näkee laskun kuvan, laskuun mahdollisesti liitetyt liitteet, laskun tiedot ja viesti. Käyttäjä voi lisätä laskulle liitteen tai poistaa liitteitä. Laskun käsittelyosiossa käyttäjä hyväksyy laskun tai hylkää laskun. Mikäli lasku hylätään, on kommentti pakollinen. Laskun jakaminen ja käsittelijät -osiossa nähdään laskun aikaisemmat käsittelijät, esimerkiksi asiatarkastajat. Käyttäjä voi edelleen ohjata laskun toiselle käsittelijälle tai jakaa laskun useammalle käsittelijälle. Valintalista käsittelijöistä avautuu roolit -sarakkeesta. Tilioinnit-osiossa käyttäjä voi muokata tietyin rajoituksin kirjanpidon tositteen tiliointeja. Maksutiedot-osio on näkyvissä ainoastaan silloin, kun maksuaineisto muodostetaan Tikonin ostolaskujen käsittelyssä. Käyttäjä voi valita maksutilin, jolta lasku maksetaan, ja laskun maksupäivän. Laskulle liitetyt viestit näkyvät oikeassa laidassa pystylistana. Käyttäjä pääsee itse lisäämään viestejä viestit -painikkeella. Sekä laskulle lisätyt viestit että kommentit näkyvät kirjanpitäjällä ja reskontran hoitajalla Tikonin ostoreskontran ylläpidossa.
Laskuhistoria-välilehdellä käyttäjä näkee laskut, jotka hän on käsitellyt. Käyttäjä voi lisäksi perua aikaisemmin hylkäämänsä laskun. Käyttäjä, joka on määritelty Tikon ostolaskujen käsittelyohjelman pääkäyttäjäksi, näkee laskuhistoria-välilehdellä kaikkien käyttäjien käsittelemät laskut. Pääkäyttäjällä on lisäksi mahdollisuus muuttaa laskun tilaa, esimerkiksi palauttaa lasku uudelleen kiertoon. Mikäli maksuaineisto muodostetaan Tikonin ostoreskontrassa, voi yrityksen kierrätysasetuksissa määritellä erikseen roolin hyväksyjälle. Hänellä on silloin käytettävissään hyväksyn maksatukseen välilehti. Mikäli maksuaineisto muodostetaan ostolaskujen käsittelyssä, on vasemmassa laidassa maksatustoiminto. Maksatustoiminnon SEPA-maksut välilehdellä on laskut, jotka on hyväksytty ja voidaan maksaa. Näytetiedot toiminnolla nähdään laskun yksityiskohtaiset maksutiedot. Avaa-toiminnolla voidaan vielä katsella laskun kuvaa ja tiliöintejä. Laskut, jotka eivät ole SEPA-maksualueeseen kuuluvia, näkyvät muut maksut välilehdellä. Maksettavat laskut valitaan maksutiedostoon joko yksitellen lisää laskupainikkeella tai useampi lasku kerralla lisää valitut laskut toiminnolla. Maksutiedosto muodostetaan joko tallenna XML-painikkeella tai jos on käytössä Aditro-pankkipalvelut, niin maksa nyt toiminnolla. Tällöin Aditro-pankkipalvelut huolehtii aineiston lähettämisestä pankkiin. Maksuhistoria-välilehdellä näytetään kaikki ostolaskujen käsittelyssä muodostetut maksuaineistot. Pankkitilien saldot ja kassamaksutoiminnot ovat käytettävissä silloin, kun yritys käyttää Aditro-pankkipalvelua. Pankkitilien saldot näkymässä esitetään kaikki yrityksen maksutilit ja niiden saldotiedot. Saldot voidaan ajastaa haettavaksi Aditro-pankkipalvelun puolella. Kassamaksut välilehdellä käyttäjä syöttää tarvittavat tiedot tilisiirtoa varten. Tietojen syöttämisen ja hyväksymisen jälkeen maksu siirtyy Aditro-pankkipalvelun maksujonoon ja siitä edelleen ajastetusti pankkiin. Lomakkeelle syöttämät tiedot voidaan tallentaa maksupohjaksi seuraavia maksuja varten. Ostolaskujen käsittely on usein yksi talousohjauksen työläimmistä ja aikaa sekä resursseja sitovista perusprosesseista. Tikonin ostolaskujen käsittely helpottaa ja nopeuttaa käyttäjien työtä sekä automatisoi ja virtaviivaistaa prosessia. Toiminnallisuus on helppo käyttöön ottaa ja käyttäjien vaivatonta käyttää. Käyttöliittymän avulla ostolaskujen asiatarkastus, hyväksyminen sekä maksatusaineiston muodostus voidaan hoitaa ajasta ja paikasta riippumattomasti. Kiitos mielenkiinnosta Tikon ostolaskujen käsittelyohjelmistoon.